No mutta terve katsoja! Tästä on hetki aikaa kulunut, kun ollaan pelattu Octodadia ja nyt jatketaan jäätiin tähän Allas-kohtaukseen viimeeksi. Voitte käydä katsoa aiemmat videot, jos haluatte vähän muistella mitä viimeeksi on tapahtunut. Tässä näköjään vähän uiskennellaan! Sieltä tulee hai! Miksi täällä on hai? Tuo oli lukittu. Hyvä, se avasi sen. Ui, me ei haluta... Haluta, että se tulee vieläkin. Perässä. Me ei haluta syömään. Ui. Nopeampaa se näyttää, että se on niin lähellä. Katsokaa, mikä kala sieltä tuli. Hirveä kokemalla. Se on haira. Niin, mä tiedä syksyä. Supervoima! No niin, taas johonkin putkistoon. Kattokaa ykkösellä. Oi. Siinä oli pelkkää taitoa. Tästä ei päästä. Ei me päästä. Laitetaan valmiiksi ja nyt. Ei! Okei. Hyvä. No, ees nyt. Eteenpäin. Aika vahva mustekala rikkoo tällaiset. Metallitankat, kun törmää niihin. Ei vitsi. Mitä mennään hoista? Nyt. Oi, sieltä taas. Tää auto ohjaa meitä, niin me ei voida päättää, mihin suuntaan me mennään. Me vaan uidaan, sieltä tulee se taas. Arvasin, että tää ei ole vielä tässä. Ei nyt se lähti pois, täällä on... on jotain valaita kanssa. Me ollaan niinku omassa ympäristössä viimassa täällä. Jos jollekin siis oli yllätyksenä, niin tämähän ei oikeesti ole tapahtunutkaan. Mä kyllä päälleen, että se ei ehkä yllätyksi tullut. Ei tiiä. Täällä me vaan niinku polskitaan. Mitä me pitää... Okei, no nyt päätty. Noni, nyt on pentoutunut. Have you seen your father? It's almost closing time. Isiä ja suljetaan ja paikka. Onks kukaan nähnyt sitä tai kysy? Another mystery. En tiiä. We'll wait as long as we can. No, se sanoi, että ne oottelee niin kauan kuin tarttee, että... Tai lapsi ehkä vähän. It's that weirdo! I have bad news about your husband. Don't trust him! Have we met? Kysyn, onko se tavannut itselle? Hei, muuten. Mä oon nähnyt sun. Olet sinä ystävä minun miehen vanha kaveri? Mitä sä voit kertoa siitä? Kaiken. Nyt ne menee kahvilaan ja paljastuuko meidän mustekala olemus, mitä ei huomaa mitenkään. No, katsotaan mitä menee. Nyt ollaan vaarassa paljastuu. Okei, eli... Oho, okei, joo, noni. Ja sieltä tuli herra putkimies. Herra putkimies, mikäs toi... Saadaks toi odottuu? No nyt se putki lähti pois, mutta... Saadaks me tota mitenkään? Mis meidän käsi on? Oi, saadaanko me tää päälle? Okei, ei me saada päälle sitä. Toi ois ollu niin hieman näköinen. Jätetään tänne. Jaa, tässä on tällainen ovi. Mennään siitä. Mitäköhän me mennään... No onkohan täällä suunnassa jotain? Ahaa, tuohon tarvitsee avaimen. Ja vaikka... Nyt se ei olekaan tuolla. Okei, mennään tänne. Tässä ei oo... Okei, niitä on nyt suljettu. Ja me ollaan niinku täällä suljetussa akvaariopaikassa. Meidän pitää löytää avain jostain. Missäköhän se... Oiskohan se roskikses? Miks se on roskikses? Hetkinen, päästäks... Tuolla on niinku lukko. Ja me tarvitaan ilmeisesti siihen joku avain. Vai... Näin mä ainakin ajattelisin. Onks... Mitä tuolla? Ei tuolta aina. Tuolla ei taida olla avainta.
Okei, nyt laitetaan äkki valekuku päälle, kuka ei huomaa. Ihan erinäköinen mies. Tai... No, mustakala. Okei, eli tarvitaanko myös lukko? Niin se on... No, se on lukossa, koska se on lukko. Ihan loogista. Olisiko se on jossain... Olisiko se tää... Mä löysin sen heti. Meidän jalka jäi jumiin. Apua. Auttukkee. Ei. Mitä täällä tapahtuu? Mitä mä teen? Mä en näe mitään. Tyhmä pöytä siitä. Noni. Vähän lähemmäs. Ja... Avainlukkoa. Jees. Noni. Jahas. Ei täällä on noit tiedemiehiä, ne ei saanut nähdä. Tossa on valepuku, eikö oo? Yes. No niin, moi, mä oon nyt teistä. Me, I could use a new watch. Haluu etsiä, onks ihmiset jäänyt tavaroittain? Onks täällä mitään? Ei, mikä toi iso? Pitäisikö me avaa se? Tai no, törmätä siihen. Okei, tuolla ylhäällä on tollanen juttu. Ja... Me ehkä... Tartetaan me... Ei, älä kaadu, me tartetaan sun. Tartetaan sun, tänne päin. Tänne päin. Vielä. No okei, ei me saada enempää. Tai... Ehkä me saada... Joo. Noni, okei. Okay. Eli vähän liikutaan tuohon päin. Sitten tuohon, ja sit kiivetään sinne. Tai yritetään kiipeä. Ei tää meni nyt ihan, ei tässä. Ei, niin lähellä oli jo. Niin lähellä. I swear on science it was locked. Ei, mun jalka. Ei. Irti. Nyt mä oon ihan solmussa. Mitä täällä tapahtuu? Hops. Noi. Meidän pitäis jotenkin nyt päästä tonne. Tästä ei oikein nyt näytä tulevan kyllä mitään. If one of them could figure out how to pikkupaussi tästä. Mä yritän kiipeä. A few moments later. Noni, joo. Siellä olikin tikkaat. Mä löysin tikkaat. Ja mä yritin hölmönä kiipeä. Jostain roskista päältä. Ja siis tää oli niinku näin helppoa. Näin helppoa. Ei. Okei, okay, no se tippu. Hyvä. Nyt paljastuu suuri salaisuus. Vai onko? Laitetaan lasit päähän. Kukaan ei nähnyt mitään. Joo. Ei kukaan. Ei ainakaan mennyt rikki toi uusi akvaario. Ei mennyt. Tyhjennetään tästä tavaraa. Käydään katsoa. Mikä tää on? Siis mikä tää on? Onks tää hattu? Ei. On! Siis noitten. Siis mä näytän aika... Ei mitään eroa. Ihan saman näköinen kuin noit muutkin. Tiedemiehet. Mä oon ehkä vähän jumissa. Tulkaa auttamaan, ystävät. Irti siitä. Joo. Ei mitään. Okei, nyt pitää mennä naisten vessaan. While you're in there, do you mind unclogging the toilet? Okei, meidän pitää tyhjentää... Tai... Joko on nyt siis vessan tukossa. Meidän pitää tyhjentää kolmose. Mä en tiedä kyllä yhtään miten. Onks tää tukossa? Ei. Se on aina viimeinen. Katsotaan. Mitä tää käytetään? Käytetäänkö näin? Ei. Tai ei se ainakaan varmaan... Se on varmaan tukossa. Onko se tää keskimmäinen?
Hei, täällä on vissiin. Onks täällä vettä? Mä en kyllä ihan varma, mut... Mut miten täällä käytetään? Miks tää menee näin? Hei, hei! Mä ei nähä mitään, tää ovi tulee tuohon. Hyi! Tää on lika vedessä. Okei, mä pitää siis nyt jotenkin uudestaan yrittää. Nyt näyttää hyvältä. Mikä toi on? Okei, uusi kravaatti. Mut siis, onks tää vielä, pitääks tää vielä tyhjentää? Blop. Okei, ei se vissi oo enempää. Lähetään tohon, jos oli tollanen kuulitusaukko. Oh, meidän valettu lähti. Ja nyt me mennään jonnekin. You hear something coming from the break room? Nyt meillä probably just Joe. Siitä toivottavasti noi ukkelit ei tule. No niin, kiitos, että katsoitte jakson. Me päätetään täällä tähän. Ja kiitos myös ystävämmelle Mustekalalle. Ja me nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Pow!